Tallennus aloitettu. Monin peli. Viihdy. Viihdy. Yhteys peliin muodostettu. Mulla ei taas näy mitään ketään tuossa. Ei jää. No, mulla näkyy, että sä liityit. Joo, kyllä mä siellä oon. Muistin vaan salasana vielä. Nelson Campbell. Miksi Ade ei puhu mitään? Ei se olisi puhelus mukaan. Ei oo. Pistetään suus hälytys sille. Miksi on keltaisena? Voidaan vaan lisätä se. Voi uistinlanka. Saa nähdä, mitä huomenna Jari sanoo. Mm. Saatiin tänään oikein kahdesti kehuja, jumalauta. Oho. No, tiistaina tämän päivän aikana 500 niitä saateri uistinrautoja väännetty. Ja tiistai meni puoliksi siinä saatana harjoittelussa. Mm. Hyvä kyllä, kun Jari oikein tuli toisen kerran, kun se tuli kehumaan, kun oltiin saatu se 500. Te jumalauta, pojat! Te ootte muuta. Ihan oikeesti! Mutta se on, huomaa, kuinka me keksittiin se oikea tapa siihen. Mm. Nopeuttaa vittu tuplaten se normaali. Joo, hyvä, kun me aina keksitään joku systeemi siinä näin, sitten Jari tulee, joo, just näin, näin se on justiin hyvä tehdä, niin kuin. Joo. Mutta sitten kysymys kuuluu, että sitten kun ne menyä ne uistimet sinne perille asti, niin... Niin, siis kaikki sanoo vaan, että ei vittu, ne on ihan paskoja kaikki. Ne on kaikki päin vittu. Niin. Mikä sillä Adella nyt oikein? No, mulla ei tää peli kyllä nyt taas lataa yhtään. Kyllä tuossa ainakin näkyy, että sä oot liittynyt peli. Joo, mutta... Kuka on parta? Ei näy mitään muuta. Ei mullakaan näy mitään muuta, nyt lukee vaan, että parta, win on. Voisiko se olla kenties... team? Voi ollakin ehkä, en tiedä. Kukahan se, no en tiedä, oloko. Timolla on niin helppo salasana. Kun mulla on se joka kone V6, niin sinne ei kukaan osaa tulla. Sitä ei hakkerikkaan osaa. Niin. Jos se on YKK-ne, niin ei se voi olla YKK-ne viikun. Satana kärpäni. Yössä. No, kohta niitäkään ei lentele taas. Nyt se on kirjoittelu tuolla fasessa. Mm. Soitappa sille uudestaan. Joo. Se on muuten kyllä jännää, mulla ainakin on lukenut aina, että liitty puhelu. Nyt se ainakin pitäisi hälyttää, Ade. Alo! Noni? Mi-
mistä kuuluu ne hiljaa? Mä voin... Elikäs meillä on täällä Nelson Kampelaa ja partaa ja mäyrää ja... Mä vaihan vielä sypeä pikku hetki. Otanpa siis toisen paukun. Ai jaa, nyt se lähti. Parta ei tykänny mun jutuusta. Eh. Kukahan se oli? No ei sinänsä, ei sen yksi pari pelaajaa lisänny maailmaa kaare. No ei. Sinänsä. Nyt mulla päivitti tuohon nuo pelaajan nimet. Joo, mullakin vihdoin. Niin tää oli tää. Mistä joo, me niin aloitetaan? Oliko tässä vain yksi aloituspaikka? Joo. Mikäli menee tuonne ylähän asti. Melkein. Mitä täällä nyt oli? Affenhauki, Särki, Kiski, Lahnamade. Täältä on sitten täällä ennätyksessä melkein 4.3 hauki, että kannattaa varoa. En varo. Nyt kyllä mäkin lähden juoksemaan sinne kauemmasta. Äijää. Alo, alo. Joo. Anteeksi, kesti vähän, mulle tuli vieras. Vieras. Joo, just selle. Näkö se näinkin laadukkaalta jutulla aloitetaan heti aluksi. Mm. Oletteko te nyt päättänyt jo kaikki? Minkä päättänyt? Eikö tää sala olla? Mapit ja kaikki. Joo, tässä on mappi jo valittuna ja... Ryh. Minä tässä... ainakin olen valmis. Joo. Ai nyt se onkin Venetjoki, eikö? Sehän oli. Pitää ottaa Koivusaaren matan. Sä puhut Koivusaaresta. En oo puhunut. Venetjoke, joo, mä ainakin muistan, että Timo siitä mainitti ainakin. Ei haista nyt. Oo. Me ollaan oikeassa, sinä oot väärässä. Sä oot nainen. Tästä väärässä paikasta mä ainakin puhun. Perkele, kun Koivusaaresta sinä puhuu, kun mä sanon, että niistä. Haista. Mä oon sanon kyllä, että Venetjoen tekoja. Sovinista. Isäs sano, kun mua teki. Ei jää. Oli sanota. Älä nyt tämmöstä juttua, se on normaalista. Aina. Joo. Mitenhän minä, olisinko mä... Jussin kanssa tänään. Kyllä. Olisinkohan mä intuitiossa. Miten on kehuttu niin perkeleesti? Kaikki menee tonne ylös, minä johonkin. Mitä huomenna tuloo vielä? Huomenna tulee hirveet manaukset. Eli huomenna vähän kuitenkin maan alle. Niin. Todennäköisesti. Minä sahaan tähän rantaan, niin taisin viimeiskin tehdä. Oi vittu, kun tänne onkin kauas just taas. Joo, tässä kestää hetken aikaa. Sä oot tehnyt siellä sikalla, peikini. Normaalia ihmisen toiminta. Jep, jep. Luulo sua vielä teemuksi. Vitut. Älä käy juosko mun perässä. Ei vittu, tuo juoksu on edellä. Niin. Kuka tuo johto on Santeri? Uikö! Ei mennä mun paikkaan. Vieläkään olis näpännyt, tää on hävitty teille. Tuolla on puoles välis vasta. Vittu. Jussi, me muuten ei olla kerätty tekee vielä edes reikiä. Niin, mutta kuitenkin. Ei hitto, en taida jaksaa mennä sinne asti. No et alko tähän munapajille tuu. Munapajille? Munapaja. Äläkää nyt, kun minä olen munamies. No yritän miesmuna edes löytää tuon oikean kohdan, etten mä poidaan johonkin saaterin maa. No nyt pitäis olla... No kyllä tämä on ihan paska paikka, tämä paikka. Minä vaihan paikka. Ja jos ei noin nopea rupea näpyttelemään, niin... Ei kaloja.
Ei vieläkään pääse tuonne. Okei, intuitiolla tuosta. Intuitiokairaus. Voi vittu, kairasin pohoja. No ei sitten siitä pilikin. Minnehän minä menisin. Se on melkein pakko niin tuossa. Näin tuo intuitio. Kuti karrasit on vielä karrasit. Kannattaa tarkkailla sitä karttaa vähän. No vittu minä, mitä minä intuin. No niin, heti tulee, kun tähän meni. Niin saatana iso kala, kun kiiski 48 grammaa. Kiiski 50. No ainakin kiiskät on kohtalaisen kokoisia. Joo. Ensimmäinen pikkusintti. Tähän se ade on vetänyt siellä. Syöttiä menee niinku härän persettä saatana markkinoilla. Pian niin piti oikein hetki alkaa miettiä, että mikä Santerin nimi oli. Santerihan se on. Niin piti sanoa siitä siis, että Santerista, että pian se vetää kuitenkin kun saatana löytää sieltä. Joo, 31 grammasen kiiske. Kyllä kannatti juosta tänne asti. Irtosi. Mikä sieltä irtosi? En tiedä. Mistä haisee paskalle? Musta pyörästi. Ei! Ihan typeriä kaloja tulee. Saatana ne imee syöttäjä. Hei ahvenet, olkaa vähän isompi. Suurin kala on kiiski 50 grammaa. Se on kyllä kiiskeksi meillä voi iso.
No niin, rupeahan tuo viina nousemaan päähän pikkuhiljaa. Hyvä homma. Eli pian pitäisi ruveta tulemaan kalaa. Tulee, mutta ne ei jää koukkuun. Niin. Ei näy kala. Kyllä jos saatana käytettäisiin jotain tasuria saatana, mihinkä minä ja Timo ollaan väännetty langat, niin saatana tää tulisi tonnikala. Ihan varmasti reiästä. Joo. Ne on niin hyvin tehty. Perkelemään meidän tuonne. Minnekä ne sitten oikein menee, jos niitä noin paljon pitää tehdä? Ne menee itse asiassa jollekin yksityisasiakkaalle. Joku yksityinen. No joo. Se tekee käsin sitten niistä. No se vääntää sitten oikein urakalla niitä. No ilmeisesti. Saa. Pitää oikein huomenna kyllä kysyä, mikä sen nimi. Tekis mieli tietää. Niinpä. En tiedä, saako Jari sanoa. No miksei sanoa, vaan että jos joskus no, vähän tekisi kauppoja. Niin, mainostahan se on kyllä. Toisaalta, että jos sen sanoo. Mutta en tiedä, onko se vaan joku, en tiedä, se voi olla joku laki, joka... No mutta sanohan ne saa täällä kaikki nuo pametot ja kaikki muukki. Niin, mutta me ollaan alihankkijoita niille. Ne ei ole asiakkaita itsessään. Ne, ne on tavallaan vähän niin kuin työantajia, tietysti mielessä. Tuonne mennä. Täällä kuuluu askeli. Ei kuulu. Siellä mitään kuulu. Vittu irtosi. Meidänkin piilohon pilkkinen. Täällä ei ole kyllä sen kokoista kalaa ollut. Minkä kiiski 66 grammaa. Menee kun ei lötkä. 66 grammaa. Onko mä ikinä saanut noin iso kiiski? Mullapa se on isompi, haista pasko. Kuinka siis on Adella? 69. Oi vittu. Hei. Se on oikein pervokiiski. Miten niin? No, koska niin joo, 69. Numero 69 ei tarkoita mitään muuta kuin kaikkea pervoa. Ettekö te nyt sitä ole saatana oppinut? No vittu, me ollaan tämmösiä saatana teinipoikia vielä, niinku seksuaalisessa elämässä. Seksuaalisessa mielessä teinipoikia. Niin. Se on totta. Nyt mulle tuli 83 grammanen kiiski. No mitä helvettiä? Mikä on ennätys kiiski yleensä ikiaikoihin saatana? Sä oot pian jossain listolla oikeesti. Itse asiassa no, on 141. 141. Niin, tässä on aika iso ja muutenkin ollut, niin luulisi sitä ennätyskin sitten. Oi perhan. Siis vittu, mä en olisi keskittynyt tähän peliin, kun mä höpöttän täällä kotona menemään ja mä oon johdossa. Kannattaa näköjään. No sulla on hyvä paikka. Se on sen kaljan vika. Minä en ole juonut mitään. Niin. Koko päivä hehkutit saatana, että hän niin, ottaa kaljaa sitten, kun pelataan pilkkiä. Isäs hehkutti, kun sua teki. No, pitikin hehkua, että näin välky ihminen tuli saatana. Päivää. Terve. Terve täältäkin saatana. Ei oo hirveästi keltaisia. Ei oo, ei sitä liikaa oo. Mä luulin jumalauta, että sä istut runkkupaskalla. Mä luulin pelipaskalla. Aivan hyvä. No tuliko mitään pelaamisesta? Noo, on se voinut paremminkin mennyt. Kyllä jäi. Kyllä ja ei. Miten sä pelasit sitä? Puhelimella vai? Puhelimella. Okay. Haittaako se, että mä annoin Jonille yhden? Haittaako se sulle? Joni, maksa velat, saatana. Missä biisissä? Vai missä se oli, saatana? En minä tiedä. Keskisormea näytettiin sulle. Mulle? Sulle. No voi, ku kiva. Mulla ei ole kukaan näyttänytkään pitkään aikaa, mä oon ihan otettu siitä. Ei sitä oo kuin muutama tunti. Niin. Miten niin? Milloin muka? Tupakkipaikalla. Näytitkö mulle keskaria? Joo. No en minä edes huomannut. Se on varmaan joku normaali sormeasento sulle, kun mä oon sun seurassa. Kun mä oon sun seurassa, se aina näytä, sulla on keskisormi aina pystyssä. Ehkä sitä näyttää niinku keskisormia niinku päivittäin, mutta se et vaan huomaa sitä. Niin. Mä oon niin tottunut, kato se ei aiheuta mitään reaktiota meikäläisessä enää, kun se on normaalia. Ei sitä huomaa. Olisi näytetty ja sä et sitä huomannut. Oi voi. Musta tullut keskisormi. Keskisormi immuuni. Amerikkalaiset silmälasit, mitkä sensuroi keskisormi. Joo, mä ajattelinkin mitä ne mustat neljät on saatana, mitä mä näen vähän väliin.
Ei kato töissä, on esimerkiksi pelaajana. Sitä voi tehdä vaihtuessa. Mihin sä oot töissä? Härmässä. Mitä sä siellä? Koeparkissa. Ui vittu, meidän on pitänyt mennä sinne, mutta meidän on... Niin piti, mutta ei sitä vittua, joka on tullut. Mä sain saatana särjeä ja vittu, se oli 38 rammaa. Näin niinku asiaan liittyy hienosti. Onko se kuinka paljon? Mä oon edempänä kuin Teemu. Mulla on missä vitun puskas se Timo siellä oikein onkin? Ja mä olen parempi. Mulla tulee pian syötin vaihto. Isäs vaihto syöttiä, kun mua nappas. Miksi Timo muuten tässä ennen kuin aloitimme pelin, niin kirosi kusihädän? No parhaimmista 6-3. Mä tiiin. Muuten. Ahven 646, no niin. Oi vittu. Rupesaa sitä isompaa ahventa tulemaan. Mä... Hyvä, ootkin niin kaukana häviöllä jo. Niin. Tollahan tuosta nyt menee heti kaikista ohi, paitsi Adesta. Mä ootin, mikä saatana se tän yppäs, kun veti niin. Kannattaa kalastaa sillä, että te olette pienessä lievässä humalassa ja ette keskity ollenkaan pelaamiseen. Näköjään toimii helvetin hyvin. No niin, mä oon keskitynyt taas vähän liikaa, kun... Mulla meni pari tuntia. Mihin sulla meni pari tuntia? Että mä löysin eka viikon. Miten jumalauta? Ne tähän joka puolella. Niin, mulla meni 2 tuntia. Mulla meni pari viikkoa. Mihin sä olit silloin? Töissä. Härmässä, no mikä niin, ihme kyllä. Siellä meni tuossa tarkas viikko. Siellä tuli joku marja. Kyllä. Onko se kakuna? Joo, vasta kakuna. Niitä ei ole hirveästi löytynyt. Onko se oikeastaan pizza? Kellä niitä ei olisi? Mulla on kuuma. Se johtuu alkoholista. No perkele. Mulla on myös vessahet. Esti, mitä kaloja mulla on tullut? 13 ahventa, 9 kiiskeä, 1 lahna. Äijää. Mä en kysy yhtään perällä. 12 ahventa, 9 kiiskeä, 1 särki. Elikkä yhteismäärä on siis... 22. Mulla on 24. Pitäis joskus ottaa piruuttaan kappaleen. Kala, että jos meinaa pärjätä teille. Pitäis joskus ottaa kappaleen määrä, että kaikki laiti kappaleen määrä ihan vaan vittuunakseen kaikille. Ja itselleensä myös. Niin, jos saa kaikki isot sillä. Santeri muuten, niin. Mistä saa toi sun nimes juuntaa juorensa? Juurensa, vittu. Ei, Aari, jos sä puhua. Paljonko sä oot juonut, saatana, 1 kaljan? 4. No joo, vittu. Mä oon juonut jo... No, itseasiassa mä aloitin tunnettuun aikaan, niin mä oon juonut päälle 3. Jos niinku kaljoina lasketaan. Jaa. Milloin Ade aloitti? 3:30. No, ihan kiva. Ihan kiva. Tosi sulla on enempi lientä kehossa, mihin se liukenee, niin sä et oo. 100-grammanen lahmana. Mä kaadan paukkua, niin kun laitan toukan reikä. Tulis nyppäämähän uudestaan. No en tuu. Se oli minä, joka siellä nyppäsi. Mä tai mun toukka. Mä aamulla sellaisen. Mitä vittua? Ihmiset kiel. Saa kalaa. Ei tässä oo mitään järkeä. Joo. Kumpi? Naispuolinen. Ja sitten tota noin, niin mä melkein pääsin töihin asti, niin 700 jynksi. 700? Joo. Niin saa. Kyllä puuttuu se muutama. Tää orgaaninen väri ei kyllä toimi kovin hyvin. Mikä vitun orgaaninen? Orgaaninen väri on tarkoittaa punaista toukkaa. Vittu tätä Jussin logiikkaa. Mulla on logiikka ihan helvetin hyvä. Ajattelin tos, jos haluatte kattua. Mä oon kyllä vähän hävittänyt niitä taas, mutta... Vaihtakaa järjestystä tai jotakin, jos mieli tekee.
Noinhan se pitää olla. Miks mä helvetti jätin pilkin alhaan ja lähdin pois? Mulla puuttuu itse kanssa kyllä. Ai kato, siinä oli kalaki. Mä oon tää hävin. Mitä minä oon viimeisen? Niin, mutta mä tiedän miten se trendi yleensä menee, että jos mä niinku saan kalaa, mä saan jossain alku-keskivaiheella kalaa ja sitten mä mut hutataan ihan täysin mun kalastushaave tässä. Niin se yleensä menee. Kannattaako tehdä nyt mun vai Teemu? Sekä jaha, se toukka syötiin. Koitaa sitä on toista väriä. Se on ihan vittulat sen olle kalolle. Laitas vihreä. Siinä on tullut paljon tuon vakuoreen. Orgaaninen vihreä väri tuonne reikään. Sanotaas, tuleeko mitään. Vuodet ei tule yhtään mitään. Yhy Teemu Jussi Pervoille. Ja se tunkee vihreitä toukkia reikiin. Voi, mun pitäisi muuttaa Japaniin ja ruveta porno-tuottajaksi, saatana. Kannatan. Onko tämä ei tavallaan oikeeta elämää vaan niinku... Onneksi. Muuten mulla saattaa olla vähän muun statuksia. Miksi? Eikö sä tiedä, mitä tän Jigglypufferin, sanotaan, temperamenttiin kuuluu? En. Kun se rupeaa laulamaan, ihmiset nukahtaa, se vetää herineen nenänsä ja rupeaa piirteä. Kullinkuvien aamaa. Esimerkiksi. Hyvä. Mäkin haluun. Kullinkuvien aamaa meinaa. Vois käydä tatskattavan. Kyrpä keskelle ottaa. Mä voin tatskata. En osaa, mutta voin koittaa. Ahven 612. Siinä sulle tatskattava. Voi vittu sinä sun ahve. No mun ahve oli 646. No ime paskaa ja tunge persees postilaatikkoon. Ei se mahu, vaikka oikein niin luikero. No pitäis mahtuu. Miksi? No kun mä sanon. Perkelee vittu. Kuulostaa melkein ulkomaalaiselta, että mä oon manaa, kun menee sanat lyhyeksi. Joku siellä aina niin, missä toukan nokkaa saatana nypyttää, mutta ei vittu se mitään tarvii. Kuvittelen vaan, että jotain se olisi. No ei varmaan vihreä toukalla saa reiästä saatana. Olokaa. Odotellaan. No niin, en mä enää edes vittu missään. Johossa Timoa. Jos Timo voittaisi, se olisi kiva, mutta tällä menolla voitat. Tällä menolla voitat, mulla ei ole edes tärppin. No vittu, kun minä kokeilin vihreää hulkkimatoa saatana kokeilin, niin ei. Luulisin, kun se vihreä mato suuttuu, niin se paisuu, että sitä tarvitsisi vaihtaa ollenkaan. Että se vaan niin kasvaa sitä enemmän, mitä sitä vahingoittaa näin pois. Ei. Vittu, minä vaihan takaisin johonkin. Kyllä sinistä. No niin, sininen supermato, anna minulle kalaa. Ahti tykkää sinisestä. Pitäis ainakin tykkää. Perkele. No ainakin joku saatana nyt tässä. Saatana nyt tässä ahtia. Vittu, mitä mä edes höpisin? En mä tiedä. Mä oon tehnyt liikaa niitä uistinlankoja. Ihan selvästi. Vaikuttaa mielenterveyteen. Jee, pitkästä aikaa kala. Ahve 41, vittu. Ade aina sensuroi, ettei vaan mene nauhalle. Niinkö? Joo. Mistä te tiedätte, jos mä oonkin oikeesti vaan hiljaa hetken aikaa? Niin, mutta kun mä tiedän, että siellä on taustalla ihmisiä, niin ne ei oo hiljaa, niin sen takia sä laitat sen mutelle. Höpö, minä vain kävin nopeasti vessassa. Niin, mulla on höpökorvat, jotka tunnistaa, että mikä on mute ja mikä ei. Niin, höpöä tekee mun korvat. Tekee hypyy. Vittu, kun täällä on jotain mutanttikiiskeä.
apua, Nelsoni ottaa kiinni. Perkele. Ei ota enää. Mikä vittu siellä noi? Mulla tuli 3 hyvän kokoista ahventa, mutta sitten on tullut taas pientä paskaa. Tää on tullut koko peli muut. Mun pitää kyllä oikeesti katsoa sitä tilastosta oikein itse, että kuinka paljon mulla on kala ja mitä mulla on, kun mä en muista mitä. Mulla on 43 ahventa ja 1 kiiski. Herrjumala. Mulla on 14 ei. Ahventa, 10 kiiskää ja 5 särkeä tällä hetkellä. Nyt tulee joku taas. No vittu kiiskihän se. Ihan hyvin nää niinku tässä on tuossa syvyysmittarissa, niin se on pikkusen päälle ehkä sentti mulla syvyyttä tuossa, mistä mä vetelen näitä. 20 000. Joo, todennäköisesti. Niin, niin. Vittu, kun mulla ei nouse edes 10 000 ylähäppäin. Pysy aivan siellä matalalla. Joo, ei rupee seisomaan, ei. Vaikka kuinka tulee 10 000, niin ei. No Jussi onkin Jussi. Mikä se Jussi, semmonen Jussi? Se on semmonen, en kerro. Hei, kuinka monta minuuttia tänne juostin, mä en muista apua. Älkää kertoko sille, saatana, älkää kertoko. Ja en mä oo tuon kaivannut, no sitten mitä tää? Minähän kalastan vielä, vaikka kuinka paljon. Mä oon liikkunut sanan jälkeen, vaikka mä en oo liikkunut metriä. Mä oon jättää. Ja muuteahan ei laitettu päälle. Ade vaan meni pissalle taas. No ips. Vittu, minä vaihan tuoreen toukaan, ei tästä tällä mitään tuu. Vaihan taas väriä. Mitä mä koitin? No, laitas keltainen. Sun pitää jättää puhelin tänne ja lähteä asioille. Muutama munaskuukkeli sitten täynnä. Täynnä. Mitä vittua on täynnä? Vettä. Munaskuukkeli täynnä. Ai ai. Mä dissatko mun sanoja? Totta kai sä pitää dissata, kun sä oot juonut. Ei. En mäkään dissaa sua, kun sä oot juonut. Ainakaan hirveesti. No aina sä dissat. Sä dissat no aina mua. Esimerkki, kiitos. No tänäänkin saatana tulit ruiskuttamaan mun päälle sitä sun hajuvettä. Mitä luistos taas? Voi jumalauta. Mä vaan hei autoi sua pääsemään siitä paskakärpäisistä eroon. Sä et edes kiittänyt. No ois se muutenkin lähtenyt. Tuskin mä nyt niin paskalle taisin. Ei mun Jussi ei tykkää, kun mä autoin sitä. No vittu, kun ruiskuttaa naisen hajua minun päälle, ei se naisen hajua? Tämä on sitä mieltä sen kuulostaa, älä katso minua noin. Saatana skuirtas mun päälle ja Timo lahti silmiin, saatana, myös se. Mun maali mielessä. Tänään oli ihan mukava työpäivä. Kyllä sen saa ihan mun hajuvesipulloa, äläkää pervoilku siihen. Vitummonen ruiskas tuli kaulalle ja tohon noin ja... Timolla silmät vuotaa ja... Tätä muuten usko. Kivaa se nyt on tässä sitten seurustella toisen ihmisen kanssa illalla, kun haisee vittu naisen hajulle. Naisen vittu... No vittu dödölle. Vittu, mikä se on? Hajuvesi, en minä tiedä. Oot hauska kuule, Jussi. No en oo. Oot se vähän. Aina niin vakava. No ihan vitun vakava. Vitun vakava, erityisesti. Vittu kun nää luisuu. Jussin ongelmat. Ollaan muuten tasan kilon erossa. Erillään. Joo. Erossa erillään. No vittu en mä tiedä mikä sana se on. Vittu kun irtoilee koko ajan joku. Saisi saatana se yksi eksä tulla tuolta saatana pian ottamaan ne pyykkisät. Se oli tänään käynyt pesemässä täällä pyykkiä, kun mä olin tähtiksessä. Nakkai ovesta pihalle. No en mä nyt viitsi. Ei kyllä se ilmoitti. Unohit laittaa mutelle kuule. Enkä unohtanut, mä en jaksa jatkuvasti. On kyllä tää biisi sanoo. Mistä kappaleesta, me ei tuu mieleen. Aivan joo, tietenkin. Miksi minä en tiennyt koskaan? Koska sä oot idiootti. Niin.
Juuri siksi. Sä et taustatukea justiin. Nyt sulle näytetään peukaloa. Noni. Kyllä mulle kaksi sormea käy kerralla. Ja käsieleitä. Kaksi sormea käy kerrallaan ihan hyvin. Jos se enempää tulee, niin sitten en tykkää. No maistuuko hyvin? Ei. No, ai se maistui. Oikeesti. No. Mulla olen huurempi siihen malliin. Mä saan nähdä sen koskaan uksia. En, mutta mä oon nähnyt sen pari kertaa paskoa. Oikeesti. Mäkin oon nähnyt sen pari kertaa paskoa. Voihan sokkin pari kertaa. En sokka. Vittu täältä mitään tuu. Tuu ei. Olisitko säkin tommosia romaa? Jos näköjään on taas pätee se servun tekijän kirous. Kiinnittäis niitä sinne. Joo, irti. Muuten hyvä, mut kämpä saa lemmikkieläimiä kyllä kielletty. Kuskiksi myös ötököitä. Mä otin mun lemmikkiparaani kärpäinen. Ötököitä. Mä oon spreijannu sen pinkiksi. Lemmikkiparaani kärpäinen. Mä oon spreijannut sen pinkiksi. Niin, se on siellä seinässä liimautuneena sen maali avulla siihen seinään. Niin, ottaa koko seinän mukaan. Lemmikki, se on kuollutkin lemmikki, saatana. Vaikka se on tapetissa kiinni. Mun lopputulokseni on 49 kaloa. Mulla on 57. Mulla on 36 tällä hetkellä. Mä vielä yritän vähän nypästä yhden täältä pikapikaa. Kaksi isoa juppia. Enempää mä maistunut. Ei, mä en tarvita sitä enemmän. Tuo se kehtaa! Juoppa! En oli! En matkaa, saatana juopot! Mitä sä sanoit? Raulo Repoli. Isäs oli Raudon Republikissa, kun mua kävi. Se on niin mahdollista. Niin! Täällä oli kumminkin pari melko isoa asiantuntijaa. Jee, minä ehkä kerkiän 20 sekuntissa rannalta järvelle. Ei rannalta järvelle. Rannalta. Rannalta maalle, saatana. Rannalta maalle, hei. No niin. Meni kyllä ihan oikein. Melkein. Kyllä siinä voi hetki kestää, kun Jussi yrittää päästä rannalta maalle. Välillä kaatuu takaisinpäin ja vahingossa ui keskelle järveä ja se taas yrittää takaisin. Ja nimenomaan ui, vaikka on jäätä. Tulokin on varma voittaja. Oho, uin vahingossa 4. Timi oli hylätty. Timo mieluummin hylkää itsensä, kun tulee punnitus paikalle. Mikä vitun mies se semmonen mies on, joka hylkää? Pelkääkö ei oikein mitään. Kaato reippaasti ekana, hei. Kahdella kilolla. No niin, no olisit nyt ylpeä, hei. Ei. No. Joo, mutta toi ei paska ois ylpeä. Ja voiti vielä ihan reippaastikin. Ja reilusti. Kattokaa nyt tota mun kiiskeä, hei, jos sitä ottaa vielä tossa. Noo, katsotaan sun kiiski. Isoin, 83 grammaa on. Mulla oli 90 grammaa. Mutta mulla oli suurin kala. Hihihi. Lisää paukkua. Ei sitä muuten mitään tuu. Ei jää. Ei jää. Nyt pitää vetää. Onks samaa mieltä? Mistä ne ei tuu mitään kapilu? Menkää nyt kuselle ja tupakille. Vois oikeastaan käydä kyllä. Mä tiedän sen. Koska jos et sä käy, sitten rupeat seuraavan pelin puolesvälissä kiroamaan. Totta. Let's go to the
Blablabla. Eläkeä oli valehtelut, kyllä säkin tykkäät roistaa sellaisesta. Ei kaupunen ole ykköspäin. Ammattilainen, sä et.
Joko kaikki nukahti? Joo. Hyvä. Aari puhui jostakin ammattilaisista tuolla kauempana ja... Siinä voi olla ihan mahdollista. Mä en pysty nojaamaan tähän ovenkaan, niin mä kaadun. Juoppo. Ei vaan amatöörijuoppo. Joo, mä vannapijuoppo. Sekin vielä. Kerran sytyttää imaseen pari kertaa, sitten ne kuoloo. Sitten Maire ja Tanja muuten ne nimitti mua osa-aikajuopoksi. No niin, Teemu, esitte edes vähän pelejäs ja vehkeitäs. Mitä mä näen? Joo, ja hei, T3 siellä, jatketaas. Enemmänkin niinku joku Super Mario. Niinku sen tyyppinen peli, että tää on niinku lähinnä että enemmänkään sitä itse. Musta tuntuu, että Jani saattais tykätä Saints Rowista. Sitä Get Outta Hellista. En mä nyt siitä. No ei sitten, saatana! Minä olen pelannut Saints Rowia. Isäs pelas Saints Rowia, kun mua teki. Multitaskai. Tuli kyllä niinku Digimon peliks, kun ei halua. Meina. On se Teemu hakannut sitä vaikka kuinka. Tässä on molemmat, tai niinku tavallaan kaksi erinnäkkä emoja. Vittu, en mä tähän halunnut kyllä. No miksi sitten menit siihen? Hyvä kysymys. Se käy niinku poraamassa siihen jollekin apuun. No kun se rupes vaan kairaamaan, saatana. Ihan itessä. Mä sain ekan kala. Kuka vittu käyttää Xboxia 2004? Vittu 16. Viinä vuodessa mä oon kyllä. Xbox One. Paskabox. Niinpä. Älä saa. Ei se nyt tarvi katto. Iky. Jos eikä lähden tulevan joku... Vielä ehkä jopa syntymätä morsia tulee kuuntelemaan poppia, niin minä sanon silleen, että sinä kuuntelet rakas Slayeri ja tulet rakastamaan sitä. Hyvä, mä tykkään sun asenteesta. Kyllä. Mä sanon, että se on joko metalli tai ulos. Älä nyt perkele, kun minäkin olen innostunut vaikka minkälaisesta musiikista viime aikoina. Olen kyllä silti ihan metalli-ihminen henkeen ja vereen, mutta minä kuuntelen myös klassista. Olet ihan metallityöntekijä. Täällä on aina, jolla on sanonta Arktiikan logo jalassa. Kukaan ei tiedä, että mulla on tatska. Kaikki tiedät, että sulla on tatska. Isäs ties. Minä pidän sanonta Arktiikasta, vaikka sen uusin single onkin tätä paskoa. Joo, nyt tuli tosi iso kaava. Ei tullut iso, mutta mä sitä vaan, kun mä olin johdossa hetki aikaa. No. Ainakin. Seuraavan parin minuutin päästä, saatana, minä oon hännillä. Kehtaakki. No, onneksi tulee lohdutusjoukot jossain vaiheessa. Lohdutusjoukot. Vittu, niin. Mä sain pasurin. Haistakaa te kolme paska. Miten iso pasuripaska oli? 248. No haistan kyllä paskan sit. Niin. Teemu ajattelin, että näin hyvä ote mulla mun työkollegoihin. Mä saan ne haisemaan ja tuoksumaan ja vittuuntumaan. Niin ja kärpäsekin karkottaa, jos haluaa vaan. Niin. Ahve 15 grammaa. Voi vittu, haistakaa. Viu.
ja missään vitussa se yksi ihminen viipyy, sen pitäisi hakea pyykkisä pian. Minkä takia se käy pyykkäämässä sun luona? Koska se on sen pesukone. No miksi sä antanut sille sen pesukonetta takaisin? Sitten mulla ei ole pesukonetta, saatana. No siis sun pitää ostaa pesukone. No, mistä vittu mulla on rahaa, kun kaikki menee vodkaan? Juo sitä satana vodkaa. Mutta se on hyvää. Tai ei oo, ei. Mutta tulee hyvää oloa. Huono hyvä olo sulla. Niin. Huono hyvä olo. Teemu, auta mua. Jussi pitää raitistaa. Ei Teemu saa mua raittiksi. Ei mä kukaan saanut raittiksi vielä. Saapas, jalkakissa. Sillä on. Oli muuten helvetin hyvä, kun Jari raivostui mulle tällaisen uutin. Saapas, jalkakissa! No mä menisin kahvipuolella lyödä sitä kahvipannulla päähän. No niin, kato. Mä oon melkein hännillä jo. Kuka ei mua syö? Kuka no ei varmaan syö, kun ei oo mitään synteettistäkään edes kiinni. Vähän synteettistä jotain toukkaa vilottaa, niin johan tulee. Helvetin tää pelaaminen on hauskaa, kun ei oo ihan kaikki kohdillaan. Niin. Kiitos, että sana mulla oli hukassa. Absurdi oli Ade aina. Mitä oli? Absurdi. Minkä? Ei, eipä. Täällä on joku kaupunginalainen tunnelista, jossa on jotain digitaalisesti. Pikkuraminen digitaalinen maailma sekaisin. Koko ajan joku musuttaa mun syötit pois. Eikä nuo väliaikatilanteet kohta on muuttunut. Haista nyt Timo kusi! Minun vahingokseni vaan muuttuu, saatana, yleensä. Minä aina aloitan kalukauden jo. Teemu. Timo haistaa ottaa mulle vittuja koko ajan. Voisit sä lyödä sitä? Joo, en mä kyllä kuullu vielä, mutta mä tiedän, että se haistattelee vittuja, kun väliaikakerrotet tulee. Niin voisit sä lyödä sitä? Kerro, kun kuulet. Mä kerron. Se on ne työpäivä huomenna, saatana. Älä juo liikaa. Paraskin puhuja homo. Puhuja homo. Moi, itseasiassa aika... Saatanan kampela. Niin, Santeri, jumalauta. Ei saa noin lujaa vetää kalaa. Kehtaakin vetää. Kaksi kalaa saanut ja toinen on kiiski. Mulla on 6 ahventa ja 1 särki, saatana. Mulla on pasuveita nyt 4. Ja Timo menee kuselle ja pysy siellä. Tiedätkö sä yhtään, että onko näitä pelejä tavallaan niin kuin... alkuperäisen animen pohjalta. Anime homo. Musta on nähnyt pohjatus siihen. Joni, sua haukuttiin just. Kiitos. Kiitos. Voi vittu, minä ja Joni ollaan varmaan samanlaisia. Vittu, kumpaakaan ei saa suutettua. Ei vittu, ei millään. Kyllä. Kuinka yrittää? 1313. No niin. Haista, Santeri, sinä sitä lahanaa siellä. Haisee hyvälle. No varmaan aika kalalle haisee. Reijessä uitetulle kalalle. Eikä ykkösiä vaihtui. Siinä sitten. Pitää saada lisää kala. Ei oo kuin muutama pasuri, uskon nyt perkele. Mee homo. Ihme hupi ukko tuohan. Joo. Mä oon hupi akka. Hupi akka. Keli, saatana. Muutamia kaloja vaan jemmaa sinne puistoon. Puisto! Isäsi jemmas kaloja puistoon, kun mua valmisteltiin. Kyllä varmasti. Itse asiassa taisi tehdä jotain yritystoimintaa ja yritti myydä naulakoita. Irtosi! No ime paskaa! Tossa kannaa sun kaikki. Kaikki mitä nyt on mukana tässä. Voi vittu, kun minä oon tippunut. Mikä oli? Tuo
alavarastossa, joo. Mennään kattoo. Menkää nyt alavarastoon. Siellä voi homoilla. Menikö ne jo? Perkele, puhutakaa mulle jotain. Jotain, saatana, sosiaalista kontaktia, mutta ja, ei. Mutta siellä voi sitäkin tehdä. Niin. Mä odotan innolla, että mä saan kuunnella tän nauhoitteen huomenna, kun mä oon suht selvimpää. Sit mä häpeen, kun mä enää ikinä tuu pelaa teidän kanssa. Mä lyön kaikkii turpa. Huomenna mä sitten selvipäin kuunnellin tätä. Eikö se Santeri vaan vittuinen? Säynä 921. Hyvä, puheen! Vittu, minä vaan liuun alemmas ja alemmas. Mä oon niin syvällä kujassa pian, että ei täältä kukaan edes nosturilla saa. Mä en saa enää kalaa tästä, saatanan Santeri. Saatanan Santeri. Santeri syytetään aina. Aina kun tulee pelaamaan, niin aina se jotain vetää siellä. Ei kyllä meillä ollut oikeesti ikävä Santeria. Eikö niin pojat kuule? On. No niin. On. Sorva 126. 498. Nyt kun Santeri on täällä, niin oikeastaan sitä ei haluaiskaan tänne, kun se vetää satana kaloja. Ei, ihan oikeesti. Tulee tänne pelaamaan, jos se saa kaloja. Mitä vittua? No nyt kun saa enempi kuin minä. No se ei oo mitään ihmeellistä. Niin. Mitäs taas kerran kuulolla? En jaksa. Mikä satana kusiruis, kun sä oikein oot? En kerro. Kerroit jo. Voi saatana. Voi vittu. Ensimmäisen kerran mä kuulen oikeesti Timo sanoa saatana, kun se yleensä sanoo saateri. Eikö se yleensä sanoo saatana? Ainakin minä oon kuullut vaan saatanaa. Huonosti kuultu, kuule paremmin. Sä et ollut silloin vaan paikalla. Niin. Isä se ei ollut paikalla, kun mua tehtiin. Mä kuitenkin tekee. Jos toi Risu jemmaaja, joka sut teki. Oh jee, mun iske on legenda. Se on jo valmiiksi. Oli tai ei. Mutta oli. Mikä vittu sieltä nyt mukaan? No ei mitään ihmeellistä. Sorva 302 grammaa. En saisi Timoa kiinni. Ei sitä vielä tiedä. Mä saan jotain saaterin 30 grammaa takaa. No niin, nyt siis sanotaan saateri. Kuulitte perkele. En kuulu. No, saatana. Sorva 75. Nää synteettiset saatanat on hyviä, mutta niin ne maistuu pahalle. Mitä tota Jussin logiikka? No, on tavallaan tämmönen niinku yks parempi. No vittu, pikku vittu. Pikku vittu saatana. Yks totuus pystyy ottaa mukaan. Nyt tuli kiisken lapsi. Minkä mä tapoin. Treenata siellä tai pistän etsimään sen ite meitä. Saatana, tuota lapsikiiskiä. Kuitenkin mua syytetään pedofiliasta, kun on saatana alamittaisia kiiskiä. Kaksatainen. Mikä täältä näis käänteitä? Se on tota semmonen, että kun tulee battle ja tulee hahmo vastaan, jos tavallaan skannat sen automaattisesti, tai se hahmo skannaa sen automaattisesti. Että kun 100%, niin sä pystyt tätä niinku skannatusta datasta tekemään se hahmo. Kun on niinku 200%, niin se on painostuksen verran parempi. Lisää viinaa! Hyvä päätös. Ja näitäkin on täällä jonkun verran. On toi joku näin. Mä en oikein varma, kommentointiko mulle, että hyvä päätös vai ei. Aha. Saatana epämääräiset tausta-ihmiset siellä. Mitä? Ei, kunhan lyökkäsi.
Kyllä minä sen tämän nappuun. No perkele. Mitä saa tehdä rauhassa? Hyi kauhea, kun mä tipun täällä alhaa koko ajan, kun mä oon pois koneen äärestä. Yllättävää sinänsä. Eikä kuule, mä mietin aivan samaa. Nykä tää on mulla ainakin hävittipeli tällä menolla. Eli taas tuotaan jöötiä. Se on vähän kyllä ongelmallinen joo, mutta se on varmaan johtuu siitä, että se on alun perin tehty tuolle... Mikä tää nyt on? PSP:lle. PSP:lle. PSP:lle on alun perin tehty ja tota, tää oli julkaistu vaan Japanissa, niin mä mutun tuossa jälkeenpäin sitten muualle. Onko Teemu joku anime-homo, saatana? Mahdollisesti. Teemu sulle puhuttu. Mä kuulen kyllä. Ei. En mä välitä vastata. Siitä että se kortti sinne tuli sinne korttipeliin, että saatana anime-homo. Sitä oli vielä taas joku, kun se vertoi, että näitä joku hahmoja ei pysty mitenkään kustamaan. Mm. Vaan on. Se vaan on. Sain valita, että niin joko mies vai nainen. Värin vaan pikkusen toisen. Joo, Joni niin kuulostaa nyt uskastuneelta. Joo, joo. Kuulut. Joo, joo. Mutta oikein on niinkin yksinkertainen peli, että jopa mä voisin pelata sitä. Mikä? En ole vaan silti piilalla. Ei mulla loppuu ymmärrys. No niin yksinkertainen peli, jolla loppuu ymmärrys. Mikäs sinun vaivaa? Se oli ihan monimutkainen ihminen. Pitää olla monimutkaisempaa. Vähän niinku minä. Joo, niin ei, pilkki ei toimi mulle, kun tää on liian yksinkertainen. No, mä kysyn sulta. Kuka keltä? Hyvä. Ei kannata. Huonosti käy. Mikä vittu siinä on, kun nuo ei saatana ota sen koukkuun. Niin se on korkkiin, mutta... Sitten on myös joku aika näistä. Digitaalinen. Maailma. Niin. Ja sit tota... Useimmat sitten... Tulee ihan vaan sillä armaa ja... Töttöttelemaan. Tai on jotakin. NPC-väkeä. Oho, jee, mä olen päässyt Timoosta. No vittu, minä häviän koko peli. Se on jo kiloväliä. Santeri, nyt saa luvan jättää ne hauet rauhaan ja päästään mua vähän lähemmäksi. Ei ole tullut mitään muuta kuin jotain vitun pasureita tässä. No nekö ei ole perkele, kovia pasureita, perkele. Ade on kännissä. Isäs oli kännissä, kun muut suhasi. Luultavasti. Tämän takia mä oon aina sanonut, sun kanssa ei voi väitellä mistään. No saatana ei, sieltä muuten voi tommosta tulla, kun muuten vaan suhasemalla. Muuten vaan suhasemalla. Joo, en mä usko, että mä hirveän tarkoituksellinen olin. No, tälle sitä hirveyttä ja kauhuutta, että sut olisi niinku pantu alulle ihan vaan niinku jotain tiettyä tarkoitusta varten. Aattele, mikä paineet olisi. Aivan järkyttävä stressi olisi. Niin. Säyne. Aha. No vittu, täältä mulla vaan nypyttää. Näpöttää. Näin niitä näpöttää. Nypyttää, pepöttää. Hipittää, pepöttää. Ei täällä ole edes kalaa enää, saata. Täytyy olla kalaa, kun joku nyppii. Jee, kiiski. Oi, huijoo! Ei vittu, se on joku satana. Pasuuri, 50-teko. Voi vittu, minkälaista kalaa tuleekin. Tapanne, kalat. No varmasti tapa. Hyvä. Tää ei mun arvolle sopi vaan ollenkaan tämmönen. Missä niistä? Ja vittu, ahven 11 grammaa. Mäkin, mulla on justiin semmonen tunne, että mä oon nyt tuolla valmiin. Joo. Tuo
Eihän nyt koukku ota, kun saatana toukka on alle koukku. Jee, kiiski. Onko mä sanonut kiiski? En näköjään yhtään vielä. Eikö se... pätennäköinen tyyppi on niin tavallaan pahis, niin että jossain... Oliko peräti siinä sarjassa vai? Joo, mä siinä oli jotain. Se oli kans... isompi... mikä on otus. Isompi paha. Tuolla puhumisessa on samaa porukkaa. Pafuvi? Mä näen ton pilkin varmaan neljänä, kolmena kappaleena. Oho. Montako silmää sulla on? 2.5. Ilmeisesti. Teemu, musta tuntuu, että mua pidetään pilkkana, niin... Pilkkana? Niin. Miksi näin? Mulla on lievä aavistus siitä, että mulla on vittuilla ja mä en ymmärrä sieltä tästä tilassa. Tässä tilassa? Tässä näin. Ei jää. Mikä nyt oli noin hauskaa? Aade on hauska, kun se on ihan jurrissa. Eikä oo. Ei sullekaan kukaan naura, kun se on jurrissa. Eikä kaukana edes ollut. Pitääkö muuten tehdä Timot pian ja tulla niinku olla tulematta? Punnituspaikalle. Ei se käy, sehän olisi luovuttamista. Niin minä en luovuta niinku Timo saatana, minä näytän mitä minulla on. Pienet pussit on. Kyllä. Vailla kaloja. Lapsi. Aivoton lapsi on paras lapsi. Mä tykkäsin tosta olevan mahtava. Mä oon vaan ehkä vähän liikaa pelannut sen, että se on... On se justiin tuota pelannut? En mä tuota. Eiköhän se ole sama periaate. Mä tiedän, jos sä oot teemänä, niin kun sä oot helvetissä. Perkele, kun Santeri vetää niitä pasureita. Joo. Mä en oo vähän aikaa saanut mitään. Särki 12 grammaa. Voi. Lyö sitä. Löin jo. Puoli. Mitä sä teet? Mitä se hirveen pitkä on? Mutta on tarpeeksi, niin kyllä niinku säikäät musta kyllä niinku haskat pihalla. Kiitos mielikuvasta. Mitä melkein 10 kiloa saatana? Mä haluun miettiä sitä. Oho, mä laitan väärän madon, koska mä en osaa klikkaa. Mä en nytkin olla savissa. Mikä vittu siellä syö tätä mun toukka? No niin se muuten pelee. Varmaan jotain kiiskiä saatana tai pikku affenia. Mietin joku VR-peli, savi, niin sanotaan kolmosesta. Siinä vaiheessa, kun oot enkelissä, voi vittu. Siinä vaiheessa, kun oot enkelin sisällä, niin voi vittu. Mitä on tullut tehtyä tänä iltana? Vittu, te ees tiedä, mistä täällä puhutaan. No ei niin. Kuhan kommentoi. Mä
varsinkin niitä reaktioideoita. Tuosta alusta päätellen tähän ensimmäisen persoonan. Tule, tule kala ylös. Minä olisin kiva. Paskakala. Voi perhana. Sanomattakin selvä, että se on kerran ja tulee olemaan... Olisiko meillä mitään mahdollisuutta saada Santaria kiinni? On. Ei. Hyvin no niin, paljon mahdollisuuksia. Noni, Santaria, mä kiskus sitä kahaa perkele. Vittu mä en saada Timoa kahdessa. Mä oon varmaan 5 minuuttia mitään. No mä saan Timoa edes kiinni. Ja se on niinku järkyttävintä, mitä miehelle voi tapahtua, että ei saa Timoa kiinni. Niin pojat, muistakaa tuo. Kaikki järkyttää mitä teille voi tapahtua, että ette saa Timoakin. Ade on kännis. Isäs niin oli kännis. Niin ihan varma oli. Onneksi pelataan tätä eikä kartsia, mä olisin varmaan kuollut nauruun. Vitut sitä, mihinkään nauruun kuolle. Pitäisikö kokeilla? Jos sekoittaisi taas mun pakan siihen random paskapakkaan. Kyllä sitä kokeilla voisi käydä. Jos tekisi no jotain hyvää ruokaa. No, otetaanko me tämän pelin jälkeen kierros sitä tai jotain? No mitä Santeri sanoo? Jaa. Voisi sitä ehkä hetken aikaa pelata. Kun ei ole itse onneksi hetken aikaa sitä pelannut. Me ei ole luulin, että sä oot ihan hyljännyt meidät. No vittu, se alkoi kyllä jo olla ihan perseestä siinä, kun pelasin niin kauan. Ymmärrän, munkin mielestä pelattiin sitä ihan liikaa. Onneksi on tullut lisää sanoja ja. No vittu, siellä on voi just perhä. Mitä. Sillä mä sanoinkin, että me yhdistetään ne 2 pakkaa. Tulee oikein mahdollisimman epäsi. Perkeleen kalakko, vittu! Se oli hyvin sanottu. Oh. No ihan tossa vitun pientä paskaa tulee. Eikö se on muuten joku ääne kuuluu? Mennään nyt, tiedä, että mä häviän jo. Mä jo tiedän, että mä häviän. Mutta ei. Veikkaisin, että se piruhaus poikki aika nopeesti. Entäs jos on langattomat paskat? No, sitten on seinällä aika nopeesti. Paskat seinillä.com! Siellä ne kakat on. Voi vittu, Ade sun kanssa. Isäs vittuili mun kanssa. Kun sua teki, tai mua, tai jotain, tai Timoa. Kun jotain. Timoati! Te ette sitten niinku yhtään jännempää peliä löytänyt keskelle päivää. Okei. Okay. Ahingossa otin tuon tuota reiästä ja tuli kalaa, mutta se on niin pieni. Haistakaa kalat vittu. Oi vitsit, oikeesti, kalaa! Oi ei. Sinnekö se mun voitto menikin? Vittu, minun voitto on mennyt, vittu. Muistatko, että Rauski on nykyisin lapsiystävällinen, tai siis oli eiliseen asti? Häh? Rauski joutui olemaan lapsiystävällinen eiliseen asti, kun joku oli ilmiantanut sen videon.
En mä tiedä. Se videolle tuli yhtäkkiä ikäinen ja sit siellä tuli lapsiystävällinen ja sitten kaikki vittuili sille siitä. Mitäs saatanan pedofiliaa siellä harrastetaan? Se on varmaan aika. Mutta kun se ei saanut kilolla parihin päivä. Ihan perkele. No niin, riskillä vielä yritetään. Olvina kuulijaisi, että silitikkö sä mun jalkaa? En tiedä, kuuliko ihan harhoja, mutta kuulin no, vähän niinku taustalta. Kai mä toivon, että joku silittää mun jalkaa saatana. Ei kannata, jos mä saan just 40 grammasen pasuutta sinne. Et onkin vähän, saa nähdä voitinko. No mulle ei tullut mitään, varmaan no, kymmenen. Vittu, minä oon hävinnyt jo varmasti, mutta mä en oo semmonen niinku Timo, että joutuu jäämpä järven jäälle jäätymään, satana. Loppuun ei, asti kokeillaan, jos ei tuu kalaa muuten. Niin. Kumpikohan voitti, minä vai Santeri? No jos teille tuli jotain, niin sinä tai Timo. Musta tuntuu, että Timo, kun se kuulostaa tuolta. Toivottavasti. Varo, Timo, mä lyön sua turpaa. Sä voitit mut. No mitä minä sanon? Minä vedän sinua turpaa. Ii. No mut hei, mulla on, ei kun vittu, Santeri on suuri kala. Siis mitä vittu, mä katson mun omia tilastoja ja kirosin kaikki. Se on kyllä iso lahna. On kyllä. Kyllä mullekin olisi kelvannut, mutta ei näkynyt. Se tuli siinä alussa oikein, alkoi kuumottaa joku, mulla oli se saatana delfiinivapa ja se aina vaan jojottaa siinä. Voin ymmärtää. Mutta hei, me pelataanko nyt vielä yksi pilkipeli vai siirtymme sinne toiseen peliin? Joo. Kauanko tänään nyt on tarkoitus ylipäätään pelata? En minä tiedä, mäkin ajattelin. Jotakuta ei kiinnosta ja se häipyy menemään. Mua kiinnostaa kyllä pelata, mutta mä ajattelin, että miten vittu mulla menee tää ilta. Niin, jännä. Kurkkapa kännykkää, onko täällä jotain? Kertokaa nyt mulle. Kyllä mulle käy miten vaan. Oottakaas nyt, saatana. Mä laitan tuolle yhdelle viestiä. Älä laita, tulee paha mieli. No niin, jos tarkoituskin. Vittu, mikä sadisti. Odotammeko niinku puoli tuntia vai puoli päivää vai? Niin, en tiedä. No ei, ei, kun mä kielsin tota yhtä tulemasta ja näin päin pois. Kehtasitkin. Totta kai eksän pitää pakkia, että se ei vahingossakaan tule. Hyvä. Jotain sinä olet sentään oppinut. Jotain sinä olet oppinut. Olen nyt perkele siellä. Niin mitä me nyt tehdään? Pelataanko me kierros pilikkiä vai mitä me tehdään? Minä tiiä. No vittu sen kanssa äänestää. Otetaan pilkkiä sitten, saatana. No niin, otetaan kato ensimmäinen, joka osaa sanoa jotakin. No Santeri on ehkä selvinpäin. Ei. Huomenna en. Mutta emme kyllä huomenna pelaa. No mitä parempaa tekemistä sulla mukaan? No Santeri menee naisiin, saatana. Santeri menee naisiin.
Kaksi ryyppäämään, vittu. Naisiin. Naisiin ryyppäämään. Vittu tämä paikka. Mikä näitä nyt on meistä tiiä? Eikö tiiänpäs? Ei saatana, ei. Vittu te kaks olta nössöjä. Mä ainakin pelasin ihan mielelläni kulokkeen päässä. Mulla on ainakin aina kulokkeen päässä. Niin, mullakin on aina kun pelataan. Ei, Timokaan ei oo niin nössö kuin te kaks. Mä en pelaa aina kulokkeen päässä. Jotain kauhupeliä vai pitäis olla kuulokkeen? Muuten pelasin kaihtimella, mutta sitten rupeaa kiertämään kuitenkin. Jossain vaiheessa. Miksi sä katsot minua noin? Minä vai? Sinne. Mä oon noiden löysä tausuutta tänä päivänä. Nössö. Armisesti. Ei kannata. Tuli turpaa. Ari on kauhean räyhähenki. Mitä sinä sanoit? Timo on hyvä ja haistaa paska. No kieltämättä vähän tuoksuu. Käytä tulitikkuja, ei hoitse. Kuka vitun natsu Dragnil tänne tuli? Lyökää sitä. Arsa. Lyökää sitä. Miks te dissaatte mua? Muutama paljon ja... Ade vetää kaikkia turpaa ja haistattaa vitut ja paskat. Millä on se ero mun normaalityylistä? No aika paljon. Se noin helposti aina kisko meikäläistä turpaa. Tai Timoa. Ja se ei vaatis multa edes pissen pissiä. Jaa, sulla on niin semmosia. Tukahdutettua raivoa on Adella ilmeisesti. Mulla on vaikka ja mitä te ette tiedä. No, esimerkiksi. Dynamiitti. No voi vittu. No räjätä tähti sitten. Mä kerkiä. Mulla on hirviä kiiru, saan tehdä töitä. Mihin mun tölkki? Tos. Röyh. Ei kaloja vai? Tää vittua tapahtuu. On ihan huono paikka, mä tykkään kalastaa teidän kanssa enää. Mä en oo ikinä tässä kartassa kyllä löytänyt mitään paikkaa saada. Vitun vittu, kun tulit nuo lähelle. Sun syöt mä en saa kuvaa, menen pois. No ei tule kyllä mullekaan. No ei se mitään, sä oot silti ihan vitun vittu. Pirkki. Ei Santerilla ole pillua. No vois olla ihan hyvin. Mä menen tänne ja mä mökötän teillä kaikilla kun tuota tommosia. Mihin mä oon? Oho, enää nyt mettään juokseet. Ade on amatööri. Isäs oli amatööri kun mua koetti tehdä. No ilmeisesti joo. No niin, no sehän selittää sulje kaikki. Äläkä sano, kun mä amatööri, mulla on kaksi kertaa ollut enempi kalaa melkein kuin teillä paitsi viime kerralla. Jäis vaan koukkuu. Arvoin, että tulee saamaan omassa.
Näillä kaloilla kyllä voitetaan. 19 grammanen ahve. Mulla ei ois sitä vielä. Sepä ikävä. Tosi ikävä. Eiks se ookin? Kato, mä oon oppinut sulta tämän myötätunnon maksimoitumisen. Maksimioitumisen. Jussi on hyvä ja painu helvettiin. En ikinä. Mä oon niin hyvä ihminen, että mä en ikinä joudu helvettiin. No susta ja musta kun vertaan, niin mä oon paras. No vittu, haista vittu. Ei. Ehkä se tosi perspektiiviä näihin sun manailuihin, että sä haistat vähän pippeliä ja pillua ja vertaat niitä hajua, että mitä ne on oikeasti keskenään ja sitten teet päätöksen siitä. Elämänneuvoja. Ja Teemu kuulee siellä. No ei se mitään kuule, kun se pelaa vaan peliä. No niinhän minäkin pelaan. Niin, mutta kun mä näen sen, mulla on, kato, saatanas aisti, millä mä näen, että joo, Teemu ei oo ihan läsnä. Se on vaan sen Jonin kanssa, jonka pitää maksaa velat. Joni, sun pitää maksaa velat. No tuu tänne, niin mä annan pärsä. No niin Jussi, nyt olis tarjolla sitä, mitä sä oot kauan kaivannut. No joo, kyllä, no ei se rahaa vastaan, mutta tuota, jos on tiukka reikä, niin mikäs siinä? No Joni, onko sulla? No, 6 tumman paskaa 4 tumman reikään 20 vuotta, niin mietitpä itse. No, voi saattaa nyrkkiä. Oi helvetti. Kyllähän poika hiljeni. Uiu! Mikä vittu? Onko mun... Ei. Niin on Adeo kuullutkaan siitä mun unesta, niin kuin mennään viime yöllä. No kerro perkele siitä sun unesta. Naureskeltiin vähän. Aika paljonkin naureskeltiin. Onko kyseessä joku samanin pornouni taas vai? No. Kertokas, minä kuuntelen. Minulla oli taskulamppu. Oikeesti. Semmoinen oikein tehokas taskulamppu, sillä näki kauas pimeyteen. Mutta mä huomasin siinä unessa, että kun mä menen tielle makaamaan, niin on ihan vattalleen sinne näin. niin sitten kun mä niin kun laitan sen lampun päälle ja ojennan se tavallaan eteenpäin, sinne päin mihin mä haluan mennä. Niin, saatana, mä lähdin kiitämään sitä pitkin talvista tietä, saatana. Ihan saatana lujaa. Ja sen lisäksi niin mä kiidin siellä tielle ja sitten niin kun se piti jarrutella välillä, niin sitten piti nostaa se lamppu pystyyn niin kun taivasta kohti. Silloin se jarrutti. Ja sitten niin jossain vaiheessa rupesi niin kun loppumaan virta. Virta rupesi loppumaan siitä lampusta, saatana. No vittu, älä naura mun unelle, se on hieno uni. Niin, virta rupesi loppumaan ja sitten niin tavallaan semmoinen tähtiksen oloinen paikka. Mut se ei ollut tähtis. Se oli vähän niinku joku... Anteeksi siis, mut siis mitä jarru alat jotakin pylvästä kohti? No vittes, ne on yksi pylväs itse. Ei, Ade on liian pöhnä, se ei edes enää tiedä, että jutusta mitään. No Ade on yksi saatana jarrupylväs. Mutta niin, joka tapauksessa.
siellä oli semmoinen talo, mihin mä jossakin päädyin, kun mä menin siellä tienpintaa pitkin sen lampun voimalla. Niin, niin. Sitten se oli Jari. Jari! Jari. Ei ollut edes rasvattu eikä mitään, se oli ihan normaalissa pukeissa. Mutta niin, niin sitten Jari sanoi, että niin, niin, miten mä sen sanoin? Että niin, niin, että niin, kun mulla oli se, tosiaan se virta loppumassa siitä, siitä mun kulkuneuvosta, eli sitä lampusta. Niin, niin sitten kysyi, että minkälainen akku siinä on, tai jotain tämmöistä näin. Sitten se oli, otin sen akun sieltä irti sieltä lampusta. Se oli helvetin iso akku, melkein niin kuin semmoinen autoakku. Helvetin painava kaikki, ja se oli kahvanti kaikki. Niin, niin oikeesti. Wow! Niin, niin sitten siinä vaiheessa sitten Jari katsoi, että joo, että joo, se on tommonen 12 volttia ja bla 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 amppereita ja tämmöstä näin. Jumalautta, se oli hieno uni. Jumalautta, kun mä kiidin tuolla Seinäjoen teijällä, saatana. Sen lampun voimalla. Mä luulin jo, että tässä on joku hauska loppu tässä, mutta ei ollut sitten. No vittu, mitä? Tää on 12 voltin akku. No siinä se oikeastaan loppu. Mä en tiedä puoliakaan, mutta mua naurattaa mielikuvitus siitä, että sä haaratelellä ratsastat lampulla jo vitu pylvääseen. Hetkinen. Aina keksi siihen jo täytettä, kun kesti niin kauan selittää tuo. En mä muista enää puoliakaan. Paljonko sä oot ne juonut? Ei kerro. No kerro! Enemmän kuin sun iskäs viime vuonna. Tuski. Kohta se sammuu tuonne. Höpö höpö. Höpö höpö. No kyllä nuo pojat panee sä hereille. Ei pane mitään ketään hereille. Niin, sammunen, no sitten voi panna. Ei mitä vittu, kun mä pelaan paskasti tässä kunnossa. Onks mulla virveli? Tämä se vissiin on. Sun pitäis olla piilekiekan virveli. Ups. No onks, on mulla, joo. Ahaa, okei, mulla ei siis oo syöttiä. Postaa tissit, saatana! En jaksa. Tissit vaatii niin paljon energiaa. Wiu! Ei mulla ole aikaa semmoista. Onpa. Ne pojat vaan niinku jotain animihommoilee siellä ja sä voisit sitten niinku vettää vaate pois ja wiu! Kuule, mä te kaksi hommoilette, tiedättekö siitä? Jaha. Jaha. Aina ne hommoilee siellä. Niin, kuule, mä ihan aina te hommoilette siellä. Minkä mun kalapotin katos? Ei kiinnosta, mulle tulee kalaa haskaa, te paskaa. Ai niin, nyt on vissi hei torstai. Voi perkele. No mitä siinä on vika? Mulla on huomenna töitä. Ja mulla on 9-grammanen ahven tänään. No se on kyllä helvetin vaikea tilanne, että kun on 9-grammanen ahven tänään ja töitä huomenna. Mä en tiedä mitä voi tehdä. Mua surjattaa. Haista Teemun tai Jonin persettäni, johon tulee... Ois mun ihan pakko. On, koska sitten tulee niinku semmoista niinku perspektiiviä elämään. Perspektiiviä. Mun pitäis haistaa jomman, kun mä teidän persettä, hei. Joo, niin kuulemma. Joo. Parempi kuin haistaa kummankin. Niin vissi. Voitaisko tämä hoitaa pois alta? Mietitään asiaa vielä. Noni, hyvä. Mulla ei mikään kiinni. No ei, kun ne haluaa toisensa pevut toisillensa, niin, niin mikä siinä? Tämä oli Jussin teoria. Kyllä mä ainakin pääsin nyt kavella, että mä Jussin niin saatana uja. Ei se vaikka ruveta katsomaan taas, vaan tulta ei ole varmaan olla. Tai kun mä oon kehiä.
että täyttää nää hujaa saatavissa. Niin tekee normaali ihminen. Normaali ihminen. Kuinka monta normaali ihmistä sä oot nähnyt? Yhden näin. Ja se oli minä. Olin, en ole vittu, Ade, mikä normaali oo, se on saatana. Isäs oli epänormaali, paspartu. No se on, muutenkin, niin mutta justi, niin. Niin älä paskanjauha purpanaa. Paskanjauha purpanaa. Mitä se Timo tänne tuli? Kairaalen pohja. Mä oot tyhmä. Oikeesti niin lähellä näyttöä, että et ohjelma on nyrkkiin kerran. Wow! Pitkästä aikaa joku isokala. Mikähän tältä tulee? Jussi isokala yli 100 gramman. Säynen 503. Ime purpuna. Vittu, minä mä sen samaan? Onko se vaan, että... Ei, mä meen kyllä vaihtamaan paikkaa. Näin se täytyy tehdä. Joo, ei, eihän tästä tuu yhtään mitään. Minähän on aivan... Pari tommosta nyt meen Nelson Campbella edelle. Mä muista kysyks mä jo, että mistä tuo nimi tulee. Mä ainakaan muistin, että se saantui vastas. No eikö sen... Löy minä. Mä vaan pyörittelen aina jotain vitun nimiä. Se on kivaa. Ei nyt hirveesti tarvii ajatella, mistä se tulee. Nelson Mandela. Ja sitten, että Campeloita voi tulla. En tiedä, voiko tulla. Mutta niinku Nelson Mankela Campbell. Voi vittu. No kuitenkin. Ihan selkeä. Selkeä luki. Kuhan kuulostaa vähän edes samalta. Plussaa, jos se on jotenkin hauska. Niin. Et sä oo hauska. Niin. Oot sä oikeesti. Paljon hauskempi kuin nuo kaksi yhteensä. Haista perse. Mä yritin kehua, hei Santu, mutta kun te estätte sen. No kehut sä silti. No niin kehuikin, mutta kun Santri ei kiittänyt, se on ihan ilkeä. Kiitos saatana. No on hyvä vittu. Elikkä... Helvetin hyvä vittu, tai mä suutun. Ade on saatana ja Santri on vittu. Jep. Kumpi teistä on perkele ja kumpi helvetti? Jompi kumpi. Vittu, tuleeko täällä nysällä enää mitään? Kyllä pikku nysää on, minkä reikään laittaa, mutta ai se tuli. Joo, sitä työrään tulis. Saatana. Katsos nyt siinä tällä kertaa on nauha. Eikä ole! Saatanan Timo tuli tänne ja vei mun kalat. Ei jää. Olisit saanut selän tai jotain. Selkä. Yhtäkkiä ollaan aika lailla samassa marginaalissa kaikki, saatana. Hilmo sisällä. Vartti on hyvä vittu. Vittu hyvä vartti. No, aika hyvä, jos vartin saa kulumaan vitussa. No. Jussi on hyvin noppi. Yes. Mä käytän aikani hyödyksi, en mä mitään niinku turhaa rupea säätämään siihen. Mä voisinkin. Naiset on aina semmosena kuluttaa aikaa ja puhuu paskaa. Joo, kyllä mulle siis käy. Siis on oikeesti niinku sitä. Tässä alussa, kun alkoon sillä niinku, pääsee tohon loppuun, niin ai. Kaiuttimista tulee kuva ääni. No ei kai, kuka tästä huutaa? Miksi mulle tulee näin huonosti kalaa? Kenen syys se on? Kuka tästä vittu oli? Mä en saanut äänestä mitään selvää. En tiedä. Timo? Timo, miksi sä vittuilet mulle? En ollut minä. Mä oon hei hyvä, ihana ihminen. Ei mulle saa vittuilla. No vittu, ruiskasit jotain saatana tököttiä mun päälle, joka haisee naiselle. Tai naisen tökötille. Minä autoin sinua. Sinun pitäisi olla häpy. Kyllä mulla häpy on, mutta minä en ole häpy.
Sun pitäis olla. No aattel, sun häpy siellä taittelee, saatana. Noita uistilankoja. Kuuntelen, jos semmonen tilanne. Ihan helposti. Taas mä näpytän niin vitusti! Joo. Tästä on... Te, su, siis... Niin... Voi vittu. Irtosi, aha. Perille pitää katsoa kännykkää välillä. Mitä tuota näkyy? Missä on kalaseni? Missä on kalaseni? Täällä minä! Pekka! Täällä minä! Vittu mikä vamma. Täältä päästään. Niin siinä ajassa kun tää äijä kattoo tätä. Oi nyt hemmetti. Niin. Onneksi Ari on noin pierukännissä, että se ei tajua enää mistään mitä. Niin ehkä minäkin en ole viimeinen. Mulla on nytkin tosi huono. Mä oon kokeillut vaikka kuinka monta reikää ja kahta pilkkiä, eikä tule mitään mistään mistä. Niin. Welcome to my world. Perkele. Kuitenkin Aren vetää jonkun saatana lerssi. Paskat vedä, kun ei täällä tuu mitään. Mä en ymmärrä, mikä nyt on vialla, kun... Yleensä näistä paikassa on tullut kala, mutta nyt ei tuu mitään. Mikähän se olisi vikana? No ei minä tiedä, niin kun kysyit. Oiskaan jonkin sorti humalaa. Just ihan sä itse sanoit, että... Pitää olla humala, sitten tulee kala. Jos on liian humalasta, niin ei tuu mitään. Mä tuun tonne, niin sitten tulee asioistakin jotakin. Minä oon saman reijän ritari, saatana. Uskollisuuden peri. That's
Sähän ei ole mun kymmentä mitään. Tuo ulkoa takaven avaa auki oikein. Oho, ennätys ahve heti, kun siirtyi lähemmäs rantaa. Jee. Ihanaa, Timo, kun se yhdyn riemuuni. Yhdyntä on aina kiva. Toisaan tulee päämyyttä. Paska kokoista ahventa. Suututta. Mä en sano hetki aikaa mitään. No, sä oot silti mun johdossa, jotenka pää kiinni. Se ei oo ikinä pään kiinnittämisen tilanne. Onpa. Ei. Nooni, pian se on mua kiinni. Timolle menee kaikki mun kalat täällä, sä et. En oo siellä. Ai ja toinen. Ei voi syyttää enää Timoakaan sitten. En ollut hetkeen enää siellä. Pitääkö mun tulla takas? No minä tuun takas. Tuu vaan, ei täällä mitään ole. Sitten. Vapaa taippuja poikki. Niin. Sit Santeri ratekuitta kuin rakekuitta. Kyllä silloin. Tuli se vaan silti. Niin joo, minä oon tuossa ahvenen, ei kun tuon laiturin nokas. Ahvenen nokas. Oi vittu meikäläiset. Voisko tosta kaerton vielä hetki? Krutsch krutsch. No ei ainakaan pohjan taida osua. Eh. Vasta tuosta vielä koittaa pikkusen. Ihan pikkusen koittaa. No vaan tässä olisi syvempää, mitä on se äsken. Lähempänä rantaa ja kuitenkin syvempää. No kiva. Niinkin voi käydä. Eikös Timo kuule Jari sanonut, että jotain 18 tai 19 pitäisi huomenna olla, jos kaikki olisi paikalla? Jotakin sellaista se oli. Joo. Oliko se viime perjantai, kun oli 6? Joo. Eikö 7 oli, anteeksi. Joo. Minä, Jussi, oliko Timo, ei perjantai, vissi Timo ei perjantaisi. Timo on perjantaisi. Saatana, Are, eikö sä nyt näe, että Timo siellä sulle vittuilee? Minä, Timo, Jussi, Mikko, Ilpo. Oliko Ilpo perjantaina? Ei vittu ollut. Kyllä se mun mielestä on. En ole kyllä varma. En tiedä, mitä se kellomme huitoi. Eikö se ole muka perjantaisa? En ole varma. Vittu, oi! Pitkästä aikaa saa pienen ahvene. Voi vittu. Joo, Jari vaan pyöri silloin siellä hallis koko ajan viime perjantaina, kun ei silloin ollut mitään tekemistä sitten. Joo, niin, mä kans huvituin, koska se juoksenteli joka puolella, että jaa, mitähän tässä joku teki. Perkele, hävisin ihan varmasti. Älä katso mua.
Mitä jos mä vähän tästä sinne päin? Palave. Palave. No mitä siinä? Siis kun serppiä, kun se on terveen. Miket kausi serppiä? Ei kerro! Mulla suurin kala. Ja vittua. Okei. Säyden 503. Ei. Nyt vois kyllä kuittia saa. Ei. Näinhän. Et sä ymmärrä sanaa ei, herra. Joo, ei. Ei ymmärretä. No, ei. Tiimä, mikä tyyli. Jaha, Jussiko hävis? Joo, minä vittu lähden vittu. No, kai mäkin sit häivyn johonkin. Ja missä minun vitun tuo on? Tuossa.